Tervetuloa juhlasalin nostalgialle. Me ollaan Helsingissä osoitteessa Hämeentie 11. Hakaniemen ja Sörnäisten välissä. Tämä on Elannon vanha pääkonttori, jonka 3. kerroksessa on vanha pankkisali, josta on aikanaan maksettu Elannon työntekijöille palkka. Nyt täällä toimii Hurmatuotannon uusi juhlatila. Istuvaa tilaisuuteen 150 ihmistä, seisten jopa 200 ihmistä. Hyvin monenlaiseen tilaisuuteen mukautuva. Hurmasta saa yhdeltä luukulta helposti tilan lisäksi cateringin ja ohjelmapalvelut. Juomathan tänne saa tuoda itse. Tää on niin sanottu omien juomien paikka. Eli anniskelulupia täällä ei ole, ellei niitä erikseen haluta, ja sitten tilapäiset anniskeluluvat haetaan sitä varten. Tänne on hyvin helppo tulla juhlat järjestämään. Meillä on täällä äänentoisto, videotykki, pöydät, tuolit, pöytäliinat, astiasto, henkilökunta. Täällä juhlia voi jatkaa aina jopa kello 3 asti. Meillä on täällä yksi ihminen minimissään töissä aivan loppuun asti, joka sulkee sitten talon. Riittää, että poistutte paikalta, ja sitten seuraavana arkipäivänä sovitaan aika, kun voitte hakea tänne jääneet tavarat pois. Käy laskemassa arvio sinun juhliesi hinnasta meidän näppärällä laskurilla, joka löytyy osoitteesta hurmatuotanto.fi. Tervetuloa juhlimaan tänne juhlasalin nostalgialle. Pyydä tarjous, se ei maksa mitään, niin katsotaan, osattaisiko auttaa teitä.